Joo, nämä on näitä huumoriharrastuksia, 100 metallibändilogoa, harpilla pulpetti projekti. Teen täällä Konttikylässä Hakkilassa valtavasti erilaisia asioita, joista tulee ensisijassa hyvä fiilis. Yhteisötaidepuistoa tuossa kesällä ruvettiin rakentamaan. Yritän jeesailla bändejä alulle ja eteenpäin, kuulostella uutta musiikkia, opetella uusia taitoja muun muassa hitsaamaan. Joo, nämä on hitsausharjoitus 2. Hitsaustreeni 2. Miehen moottoripyörä 1980 vuoden Honda ei enää lähtenyt käyntiin ja oli tullut kyllä matkansa päähän ja oli melkoinen riesa, niin se on pistetty uuteen formaattiin. On purettu ja tehty sit ötököitä. Tuolla peuralla on tuossa niinku vatsassa ja persauksissa jotain ruho-osia. Tuosta lähimettästä löytyi sellainen ihan holtittoman kokoinen ruho ja sitten mun mieheni toimitti sen mulle sille. Kato kuulta, mä löysin hienoa! Sitten mä sanoin, jee! Sitten laitetaan se tohon! Toi on myös aika niinku sillain inspiroiva itsessään varmaan, että tommonen. Joo, ja sit kun sä saat luvan silleen, Pentti, saadaanko mä alaa tää Konttikylä? Okei. Tää on tämmöstä kierrätystaidetta. Mitä kaikkea täällä alueella niinku toimijoita on? No sanotaan näin, että ehkä Konttipuolella suurin määrä on rakennusyhtiöt. Me ollaan täällä parkkipuolella. Niin täällä on ehdottomasti muusikot. Sitten käsityöläisiä tulee koko ajan lisää. Että puutyöntekijöitä, puutyöharrastajia, puuseppiä. Moraali! Oh, welcome. We do this restoration, traditional restoration in here. So, four doors and windows from the old protected houses, basically. So we bring the windows here and the doors, take off all the paint and change the usually some rotten old part. So basically it's like a restoration and woodwork same time. There is like a places for carpenters, places for artists, places for like musicians. Here there is everything. So you work with the wood and the smell of the wood, and then at the same time you hear bands next to you practicing, rehearsing. So you hear basically live music all the time, you know. So it's quite fun actually. And you see, it's very multicultural also, and you could work basically 24/7. You know, there is no any neighbors will complain or anything. Yeah, it's a whole community here. Okay. Yeah. Onhan se hirveän niin kuin antoisaa. On se nyt sitten musiikin tekijä tai niin kuin puuseppäyrittäjä tai tämmöinen, niin kun näkee, miten se homma niin kuin menee eteenpäin. Ja sehän meni ihan vituin. Tässä oli tämä kontti, missä me ollaan sisällä nyt, niin tämä oli alun perin pienempi. Ja sitten kun me tuon vuokraisänän kanssa puhuttiin, että saisiko tästä isomman, ja todettiin, että se on mahdollista. Niin sitten tuli sellainen, että no laitetaan, tehdään iso tila, hommataan laitteistoa, mä laitan firman pystyyn, rupean tekemään tässä. Niin palaset loksahti kohdalleen, että kannatti ainakin lähteä kokeilemaan, että miten se onnistuisi. Eli nämä on mun tuotantoja vinyylimuodossa, mitä on saanut sitten, kun bändit on julkaissut. Ja ihan alimmalla hyllyllä on ne, missä mä oon muusikkona itse ollut. Meillä on joka vuosi on omat festarit tässä. Hyvin monet mun asiakkaat on tietty tästä, niin saattaa olla tuosta lähikontista tai jostain tästä. No vaan tässä sulle valo-ohjaimia opettaa sokeuttaa valotiskiitystä. Okei. Okay. Järjestelmähän on siis hyvin yksinkertainen. Masterit ylhäällä ykkösessä, kakkossa, kolmossa ja nelossa on kamaa. Okei. Okay. Tönästä on tossa sulle moottorit käyntiin. Herranjestas, mitä hieno. Aloitettiin Shadowroom-projektilla visioimaan Hakkila Art Villagea, eli yhteisötaidepuistoa, jossa tämä kontti kyllä muutettaisiin sit yhteisötaiteen testaamiseen. Ja yhtäkkiä täällä olikin niinku semmoinen 120 ihmistä maalailemassa ympäriinsä, josta noin puolet oli lapsia. Ja niinku ryhmäkoot oli tosi pieniä, kun aika nopeasti oppii, että maksimimäärä lapsia, kenen kanssa pärjää, on se about 6. Ja muuten on maalisotaan niin pirullinen, että enempää ei kannata vaan niinku yhtä aikaa ottaa.
Tämä on myös kiehtova, tämmöinen eteerinen näkymä tässä. Joo, tämä on siis 9-12-vuotiaat lapset. Tämä on siis maalattu heittämällä siis vesi-ilmapallo, jossa on maali sisällä, ja sitten tuolla vesipyssyllä, missä on maali. Wow. Se on aika hauskaa. Jengillä on niinku tarve vaikuttaa positiivisesti ympäristöönsä ja että ne kantaa ylpeyttä omasta kädenjäljestään ja siitä tulee nähdyksi ja että ne niinku saa olla ikään kuin seinällä osana jotain.